kumppanahani Jussi Ikitielle. Neuvostoliitto. Te olette käynyt viattoman kimppuun. Ota tunnolle syyttämä verran. Mä en ole kommunisti. Jos sinä haluat palata perheesi luo, niin sinä menet sinne, minne minä käsken sinne mennä. Me halutaan tietää, mitä amerikkalaiset puhuu. Etkö sä tajuu, Jussi? Nää rakentaa täällä työläisten paratiisia. If there's anything I've learned in this world, is that nothing is permanent.